Suosittelen lyömään kaikki medikkitarpeet reppuun ja muut saattaa sieltä sit, jos tarvii. Just kaadutta. Okei, niin. Niin, mitä tuossa sanottiin ennen, kun joku sanoi, että te olette tiimi? Me ollaan härkä. Niin, me ollaan härkä ja sä olet meidän explosive. Eipä tässä muuta ole sanottu. Ei ole GPS-siä. Miten tämä vitu Dagri toimikaan? Tai niinku, kun mä saan sen näkyviin, mutta... No siis... Voi vittu. Self-interaction equipment configure microdagger siellä on alhaalla. Taisit, kolmen... taisit painaa hommia vaan kaksi kertaa. Niin... Ollaan selvästi tuolla, mikä tää on. Talentilla. Uuden Selangin ylängöillä ja juuri tuli aamusumu. Onko tää sitä? Ei ollut vissiin tarkoituksia. Joko se oli vain hyvä, tai sit sä teleportaat meitä johonkin sen sumun aikaan. Vittu, tolla on joku hätä tolla. Parenttityypille. Mitä? Joo, joku hätä, kun se heiluu tolla. Ai niin, jos teillä on niitä... Vitun... Joonatkaan muhu, jos te tarvii sen. Joo, mulla on yksi fragi, yksi IR-nade, kaksi... No perkele. Kaksi punaista. Hours later. Hours later. Valret välti etenä saarella, no niin. Vuoraa myöhemmin. Mikäs tee on? Mulla on kaksi nine bangia. Kaksi high blue chemlightia, ja siinä sit onkin. Missä mun palveluspistoolit? Mä voin kaikki, jotka koittaa karata, niin telottaa sinne kentän. Siinä on ensimmäinen. Nyt kun olis se peretta, niin laulais. Joo, nää on handheld-signaalei, nää punaisa. Valomerkkejä. Joo. Koiria. No niin, tosiaan teidän tehtävänne. Koirat ulos. Pistäkääs vähän polvea, pojat. Mä pitää auki. Arpaan. Elikkäs. Homman nimi on tämmönen, että meidän jäteiskeskus täällä Tanoan saarella. Niin. Nyt on tässä tämmönen monsuuniaika ja sen selvästi myöskin meidän suuret valtion viholliset huomas myöskin ja käytti tätä tilannetta hyväkseen ja hyökkäsivät tänne meidän saarelle, jossa meillä on tutkimustukiko. Joten odottakaa pientä kevyttä kontaktia. Intelin mukaan kyseessä on vaan kevyt panssariajoneuvo, eli jotain armored jeppiä, ei sen suurempaa. Ja kevyttä aseistusta vihollisilta tuntuu löytyvän. Olemme kuitenkin training baseiltä, joka sijaitsee täällä. Tiedon, että he onnistuivat viemään jäädemiestämme Viktor Konvroskia evakki alueelle, mutta sitten menetimme yhteyden heihin, joten oletamme, että hän on vielä tällä alueella. Tehtävänne on löytää hänet, tuoda tutkimusdokumentit takaisin ja painua vittuun saarelta. Torsu 11 liikkuu varmistamaan teille alueen, josta lähdette sitten pois. Teidät tulee hakemaan yksi veetoleistamme. Missioni on erittäin selvä. Teille on nimetty alue, mistä pitkin lähdette liikkumaan. Odottakaa kontakteja reitillä Viktorin luokse. Suosittelemme välttämään kaupunkeja ja kyliä ja suurempia teitä. Käyttäkää pikkuteitä hyväksenne ja suuntavaistoanne. Onko asiat ymmärretty? Joo. Aina. Herra Wolfs, commander.
miltä se näyttää se tiedemies? Oletteko tiedemieheltä? Hänellä on parta, pieni sänki. Todennäköisesti jonkin sortin tutkimus. Tai mikä tämä ne on, CPR. Labratakki. Hän suojavarusteet päällä. Aa. Ja todennäköisesti myöskin käyttää luotiliivejä ja on asoistettu. Kyseessä on kuitenkin herkkää tutkimusta, mitä teemme. Olemme varautunut kaikkeen. Mahdolliset siviilitodistajat, jos heitä tulee vastaan, collateral damage. Aivan kuten hyvään aikaan Takistanissa, muistatte varmaan. Kyllä. Kyllä, kyllä. Ei. Selkeä etsiä tuhoa. Kyllä. Jos ryhmänjohtaja tulisi vielä tänne, meillä on pieni lisäys. Kun ne ollaan osana collateral damage? Mitä? Iskit osana collateral damage? Pistä vielä hiljemmalle joku. Hieno, hieno. Hyvä suunnitelma. Mennään me tänne kauemmaksi. Ei jaksa. Mä en edes kuullu mitään. Mä kuulin kaiken. En mä kai mitään mukkoa tai epämääräistä. Siellä on hevosia! Mä kuulin itseni. Keneltä sä kuulet itses? Sulta. Taas. Varmaan vaan silloin kun mä huudan. Se suuntaista. Kuulu vieläkin. Jaa, en mä kuule yhtä mettä. Kuuluuks vielä? Ah! Kuulu. Aika mielenkiintoinen. En mä osaa sanoa sen. Tens mä taas tätä IR-nade, ette näette se. Sitten oli tavallinen granaatti. No se näkyy Night Visionis vaan. Night Visionis nimenomaan. Joo, se perästä säännön näkyy. Jaha. Tuhollisiks se just yhden? Se saa otettu takas. Ah niin. Joo, pick up. Ah! Mitä? Hyvin toimii. Mitäs sulle kävi oikein? Sulla on käsi ihan paskana. Mitä vittu, otinko mä sit nadestit? Hei, älä paikka sitä, kysytään Zeukselta vaan hiilin. Mihin mä sen nyt viskasin? Vittu jätkä. Tiennykkää, että tuo IR-nade vahingoittaa. Sillä onnistikin menee IR-granaatti niinku käden sisälle, kun se heitti sitä, niin se teki sille kädelle damage ihan vitusti. Ei just. Jännä. Okei. Joo, niin saat hiilat mies. Kiitos. Kiitte. Tässä muuta lähdetään. ei kuoltu nyt vielä tähän, niin lähdetään tietä pitkin vaan lähemmäs. Vittu, mä luulen, että mä saan sitä enää takas, kun kerran... Aa, vittu. Mun meni ihan ohi. Mä luulin, että piti meidän tietä pitkin mennä, mutta siis... Eihän myös olla samalla saarella. Niin. Oli toi vähän... Tää tuulee sen verran, että meni sen kohta noista... Päristellään sinne sitten. Rym, kaasu pohjas vaan. Herkkylle paikalle. Sieni jäi, ei vai ei, joku mitähän? Takaa etelää kohti. Mitä vittu me ollaan? Nyt on oikein kyyri, kun päästään edes perille. Mikä perille päästään?
Kylläkö tää meri jo niinku syöneen väristä? Jännä. Mä laitan koko pitkä matka. Ei yhtään saisi niinku käsitystä tosta pitu Douglasta, että ois näin pitkä matka kyllä. Kieltämät. Niin, tää vitun väli. Mä sekoin ne yhdet vaan sitten. Tää vasemmalla. Tääkään tonne landing markerille ja... Käsin vitun valo on pois päältä. Niin, valokuri. Kyllä on mukavaa katsoa täältä takana poikaa ja perseitä on jättää. Miks ne voi vaan istua normaalisti tossa vitun kyydissä? Siviili huutaa vittu. Niin mikä se Victori sukuniminen oli, kun mä en kerennyt sitä kirjoittaa? Oliko se semmonen? Mikä Victori? Victor Crossokonkti jotain sellaista. En tiedä. Joku mun paskaa muistilla, kun koittaa edes kirjoittaa yhtä asiaa ylös ja kuuntelee toista, niin unohtaa sen toisen. Mä en kirjoita sitä ylös, mä vaan kuuntele ja unohda. Ei maata näkyvissä. Joo, mä taas en luota mun muistiin, niin mä kirjoitan ylös. Ai siellähän ne pojat menee. Mäkin vähän sinne. Mitä vittua? Tataan salamaa. Rajahtaa. Se monsuuni. Helvetin hyvä. Käytetään lyhyttä rangea radioa sitten. Väärä radio. Mulla ei oo koko 343. 343, aah. On hyvä. Niin. On kyllä, hyvä. Mulla on 152. Mulla on. Ja mullakin. No se ei se mitään. Nyt on oikea radio. Lähetä. Mä muistan nää näppä. Ei muista ketään muukaan. Ai mikä? Onko kysymys? Täh. I have no idea what's going on. Kuule vielä keittäni. Toi inventorist oli jo mulla ainakin laaseri. Sama itellä kans. Mä otan sen saatana, mitä lamput on ihan loosereillä. Sit siihen tulee se punainen piste, kun painaa Ctrl L. Sitä ei sit näy taas. Joku näkyy se. Mitä? Siinä on näkyy laaseri ja IR-laaseri. Joo, se on erikseen. Kattokaa, että teillä on se IR-laaseri. Nimenomaan. Oliks vierailu ainakin se normilaseri, joo. Siinä näkyy se punapiste. Tai toi vihreä. Se näkyy, se normilaseri näkyy kans. Joo, sen... se näkyy sit noin ilman night visioneekin. Niin. Joo. Ei niistä tajuu kuitenkaan. Noniin. Hienot viivat on piirretty. Lähetään vaan pohjoiseen ja mennään noita teitä pitkin. Ei ainakaan etsitä sinne viidakkoon. Tai... aluskasvillisuuteen ja...
Ketäs meillä on? Grizzly nyt ei mene ainakaan eka, kun sä oot medikki. Sieni voi ottaa semmoseen 15-20 metriä pointman ja loput sitten. Tutena päälle. Perässä Mars. Avojonoa. Sä käsimerkit. Ja Z-sana ei saa käyttää sitä. Emme Z-sana. Semmoista kevyttä hölkkää, ettei ole hyödytä. 2CC. Eikö ryhmänjohtajan pitäisi olla kärjessä ja mennähän muuten mitään? Juu. Se, sillä aikaa kannattaa tehdä, niin pääsee kaikki hokeen sitten tetskimassa. Se on se mun johtotilu. Niin, mut siis kun mä kävin läpi teidän portfolioita ja siellä lukee, että sieni aina ottaa luodin päähänsä, niin... Se on just siksi, kun mä meinaan ekana. Niin. Se ei liity ryhmänjohtajuuteen mitenkään. Tää on tota harkittu juttu. Kuka antoi sulle mun portfolio? Johto toimitti. Äänestyin, että mulla on mikään portfolio. Tai siis ei toimittanut mitään. Vai voit ne vaan jostain. Etski suu tuo laaseri on sammun. Ei mulla ollut se skiini. No, mun mielestä oli äsken. Vielä vähän räjähtelee, mutta ei välitä siitä vielä, että toi touch oli vaan... Vielä. Tulee kohti se räjähtely, niin sitten... Erä jää. Mutta ei nyt kuulu jotain tulitaistelua, okei. Okay. Kattokaa, onko tää IR strobe, mulla on ainski. Eiks ne loista muut vihullekin? Jos on night visioni, niin sitten. Ääntely edes. Joo, tota hidasta kas. Huutamista. Mitäs täällä nyt vittu? Mitä mun pitäis edes? Okei. Kirkkaan oranssia. Mitä settiä? Ei tällainen. Auto. Kärkimies, onko kärjessä? Ehkä. Tuo on se. Ei kauaa. Seiso keskellä avointa. Mä oon valmis lannut kohtaloani. Aina. Onko mitään? Auto. Nää noita tiimijuttuja, niin te mulle kaikki massaa. No miksi et oo asentanut? Mennään tätä pitkin vai... Taakse jäin. Ei ketään. Kaikki on tässä. Kaikki on tässä. Se on katuvalo. Se on sotilas edessä. Kaks sotilasta. Kolme. Ei ne oo nähnyt meitä vielä kai, ehkä. Se sati hasmat, et mä pitää. Kolme tippuu. Täällä asti.
talo clear. Yes. Lähdetään tätä, pidetään tätä tien, mikä pohjoispuoli, mutta seurataan tietä. Ei levitetä tonne liikaa tonne. Niin tunnustelet sieltä edestä. Tunnustelijat kärkeen. Auto edessä tiellä. Valot päällä, mutta ei oo käynnissä kai. Puske siihen auton läheisyyteen. Siellä vilahti joku taskulappu tai joku. Joo. Onko se ampumista? Kuulun laukasta. Näytte vähän. Kuulun ääni, josta mä en tykkää. Sietään tohon puille, missä sieni on. Noilta hasmattityypeiltä, niiltä löytyi tuo antiviruspilleri ja injektori, mut mä en pystynyt luuttimaan niitä. Nyt on mölinää lähellä. Jep. Onko visuaali? Ei. Mikä västi toi?
karttaa noin maaston muodot tonne, et ne jää tonne vähän katveeseen, mitä tuolla ikinä tuolla kummun takana onkaan. Joo, hyökkästäis tohon. Laserin suuntaan semmosessa nätissä rivissä ja vähän skannataan mitä näkyy. Levittäkää tonne. Mikä posto pohjoiseen. Joo, vähän vaikea erottaa, että mikä näistä laserista on sun. Se on se mun laseri. Tarkkana pojat. Lähellä. Ja kyllä siellä on jotain petaa ja hyvin hittaasta. Laukauksia. Katsokossa suise. Jaha. Kärymielellä suise. Sä olis, jos me päästä silti tonne. Kaukana valoa. Joo, siellä näkyy taskulampi välillä. Me voitais tietysti koittaa välttää, mitä tossa ikinä on. Vähän adjustataan iistiä tätä etenemisreittiä. Joo. Vähemmän sitä tietoa, mikä se idässä on. Katsotaan, jos me pystytään välttää. Beacon of East. Pieni räjähdys kuuluu jonkun muun kaukaa. Eikö se kuulu nostaa North-Eastin suuntaan? Tarvitsemme tietä pohjoiseen. Joo, me voitais koittaa samalla. Mitä se on? Niin. Ehkä se oli joku vahinko ambientti ääni. Niin, me humis vaan. Jatketaan Ihan oikealle puolelle. Tuolla suunnassa 8 on toi rakennus, niin siellä on sisällä jotain tyyppejä, jotka välillä laittaa taskulamppua päälle. Taitaa olla se meidän kohde. Se taitaa olla jitorilakin meidän kohteen aluetta. Joo, mutta on siellä jotain porukkaa ainakin. Tähän paha kun... Mikä on maanjäristys? Nyt pärisee niin perkeleistä. Ne aikaisemmat stimulantit alkaa potkia. Tää vatsarumplaa sitten kohta kraakeni on päästävä. Koska me ei tiedä tarkalleen, että missä rakennuksessa meidän kohde on, niin ei auta muuta kuin alkaa putsaa noita. Aloitetaan tosta talosta, missä näkyy liikettä. Mitä ikinä siellä onkaan. Edetään vieras, kato sen taikakiikarin läpi, että näet sä mitään. Mutta sit hädä ovessa aikaisemmin jotain.
kakkoskerroksen oikeassa laidassa ainakin, tai kakkoskerroksessa kulkee ainakin siellä joku valo. Etänä lasien läpi mennä tuo. Joo, mäkin näen pään. Ihan vasen puolin mä oon näin kakkoskerroksen ikkuna. Katos sillä samalla tota, toi etuvasen ja skannaa tonne talon oikealle reunalle. Hasmatilta. Missä suunnan? Siellä rakennuksessa. Ylinkerros, vasen ylinkerros huone. Joo. Näkyykö tuolla räjähti tuolla oikealla? Lähti tuonne northwestin suuntaan. Halunnut tuolta hasmattiin. Näkyykö tuolla etuvasemmalla mitään? Etuvasemmalla. Suunnassa 330, eli tuolla. Näkyykö? Näkyykö yhtikäs mitä? Hei, ton katol meni joku tyyppi. Joo, onko sillä ase? On sillä pyssy. Voit otti. Häsmätti. Voit snipata sen. Siinä kiipeä toinenkin. Toinenkin kiipeä sen nyt kai. Eli tehdään silleen, että pusketaan salamana. Kolmas kiipeä sen tikkoit. Täältä Southin suunnalta rakennukseen. Heti kun vierailu on clear shotti, niin voit ottaa ammunnan. Muuten lähdetään etenee vauhilla tonne rakennukselle. Varko, että te ammusta meidän kohdattu. Toi... Herää ajatus, että oliks niillä joku syy, miksi ne kiipeä sinne ylös. Höpölöpä, se selviää sit paikan päälle. Toteuttaa, että meidän saa toteuttaa. Vaan rivii. Tänne. Kannattaako ton vieraan jäädä yksinään tonne? Eiku, tuleeko se perä? Joo, okei. Okay. Mä kuulin sellaisessa jännissä, missä mä en tykkää, mä en tänne jää yksin. Joo, se jää puitti. Minäkin kuulin ne äänet, joten sieltä takaa oikealta, mistä niitä ammusit kuulin. Tuplavauhtia rakennukselle. Sarja päälle. Villa. En ottanutkaan. Ruumiita ja kopteri maassa ja on ajoneuvoja. Tää tuota tuolla AFN auto mun mielestä. Mielestä on meidän. Vieras, ala kattoo Southin suuntaan. Et tuleeks sieltä nyt jotain? Mä lähden clearaan tätä tuolla. Joo, mä tuun sinne kans. Joo. Rauta pysy mun mukana ja katsotaan tää piha läpi. Selvä pyy. Eli tuon rakennukselle hasmat suitti. Rauta, seuraa. Nyt pois päältä vilkkumasta. Joo, noit antivirusjuttuja ei jostain syystä pysty ottaa. Aha. Seis. Puhetta. Nimi? Are you from the NATO? Yes. Are you a doctor? Kyllä, minä olen Viktor Komrosk. Joo, Suome ollaan tässä tultu hakemaankin. Kohde löytyi pihalta. Onko rakennuksessa mitään? Joo, hyvä että tulit. Ykköskerroksessa. Pahoja, mitä? Pahoja poikia. Ketä nää on ja... Onko selkyyttä, että mitä helvettiä tuolla kaislikossa suhisee niin sanotusti? Paljon teille on kerrottu? Ei oikein mitään. Mulla on valtuuksia ihan hirveästi teille kertoa, mutta meidän pitää mennä. Onko, mistä me lähdetään pois? Pitää päästä pois. No, Extraction Point tulee etelässä, mutta...
sanotaanko näin, että onko niistä uhkaa niistä, mitä tuolla ulkona on? Onko saari on uhka? Mä päätellä siitä. Nämä meidän pyssypojat, vai onko täällä jotain muutakin? No päätellä siitä, että noilla häsmäteillä on jotain antiviruspillereini. Niin, what's up with that? Niin. Teidän ei kannata ihan liikaa kysymyksiä kysyä. Ylemmät tahot eivät välttämättä arvosta sitä. Selvä. Mutta näin meidän välillä. Meidän on vain päästävä pois täältä mahdollisimman pian. Vierassa on piistkulmalla kuuluu ääni ja näkykympä. Milloin tänne on tulossa lisää pahaa? Ei toistaiseksi sanoa. Onko teillä ajoneuvo, kulkuneuvo, jotain millä pääsemme kävelyvauhtia nopeammin? Mä olen hieman satuttanut itteni, niin oikein välttämättä pääs juoksemaan kunnolla. Satuttanut. On heikko olo. Kauan tää... Milloin satutit? Mikä satutti? Minä vain kompastuin, kun lähdin karkuun, kun tänne hyökättiin. No, tossa on kyllä kaksi jeppiä ja tommonen kuljetusrekka. Katsotaan, onko sen pihalla olevat ajoneuvot kulkukelpoisia. Ja toiset kattoo, et voiko noit käyttää. Metsässä aina ulkopuolella kuljettajääntä. Pihan Southwest-osuudessa oli vielä yksi ajoneuvo. Tsekkasitko siitä? Eikö tossa liikkunut joku ees? Ihan ees. Meidän on aika lähteä, pojat. Ne ovat löytäneet tänne. Ihan tossa noin. Mitähän on ne? Ei mitään hyvä. Ei ole siviili. Joo, sen näkee jo pelkästään sen kun kävelytavasta. Mitä vittua te odotatte? Ampukaa se saatana aina kun se tulee lähemmäs. Meinasin just kysyä, et tehook niihin mitta. Joku haulikko tuli esille. Kuka ampu nyt vitun? Oho. Näköjään toi... Ampuiks sä sen? Kun se käveli sen tuli linjalla. Soi vittu. Hää? Mitä? Joku ampui. Oi. Sitä käveli etskin eteen, kun se ampui. Oi vittu. Eikö täällä mitään? Tälläkin on näitä antivirusinjektoreita. Käveli joku sutkamies. Johto ei kyllä tykkää tästä. Tuossa makaa. Kuka vittu toi on? Mitä sieltä tulee? Mitä siellä näkyy? Tuossa toi haulikkojen makaa. Onko se NATO? Siis ne on NATO ja JG, että me ollaan tapettu tänne kyllä. No joo. Jaa, mä tosiin vasta justiin. Kohden kuollut, mutta oliks ajoneuvo semmonen, mihin me mahutaan kaikki? Noi jeepit on molemmat käyttökelpoisia, mut toisesta on bensat aika vähissä. Ne on mun mielestä kuuden hengen autoja. No niin, ajetaan sillä täältä pois. Oliks meillä nyt jotain tutkimusaineista, mitä piti ottaa, tai...? En mä nähnyt ainakaan sillä muuta kuin... autoinjektori. No joku otti sillä antiviruspilssit ainakin, niin... Joo, mä otin. No, ainakin tiedetään, että noot zombis saa tapettu. No, tieto tulee lisää, kumpi saa... Mitä mä sanoin, että Z-sanaa ei käytetä? Yks vitullista. En mä se sieltä tulee lisää, en mä ei ne meitä oo vielä nähnyt, kun ne kävelee poispäin tai johonkin muualle. Autisia eikä mitään. Italia.
nimenomaan tautisia. Joo. Korona edennyt liian pitkälle. Kumpi sairaaneuvo se nyt oli se toimiva? Tää on se toimivampi. Tai niinku toimivia molemmat, mutta tässä on bensa. Hyppäävä rattiin ja lähdetään poistaa. Häivytää. Meillä tuli vapaa. No on. Tuli jos tarvitsee. Varmaan vähän enemmän tossa, että... Ollaanko me lähes? Joo joo, kyllä. Ajoneuvo nouse. Tarkistitte ton tuo aseistetun jeepi. Sieltä juoksee, eikö ne kohta ajoneuvo nouskaa? Ajoneuvo nouse, ajakaa vittu. Joku muu saa toimii kartan lukijan, mulle joo, jo nyt. Aja vesti exitistä. Sitten ota ensimmäinen vasen. Oi sata nyt on paljon. Siis, sori, nyt vasen vai? Vasen. Ristäkset vasempaa. Aja suoraan. Joo. Me ei varmaan auta mennä tuon kaupungin kautta. No, mihin sit mennään? Eiks meidän tuonne jointen exittiin pitänyt suunnata? Joo. Joo. Tietä pitkin niinku... vaan. Mutta emme varmaan haluta sen kaupunkiin asti mennä, niin pitää mennä offroadiin tässä jossain. Juu, offroadiin nyt vasemmalle. Eli... vasemmalle, tuolla on hirveen no. Vitun parvi tuo edessä, tai lauma. Etuvasemmalle. Sori, tämän... ei tässä nyt niin kiire ole. Tässä näkee oikein salaton... Älä riko please meitä tänne. Koitan, mukku. Tätä piirakka on vähän paha lähteä ajaa, meidän pitää varmaan voi lähteä jalan. Sitä mäkin tässä mietin. Siis tässä on meidän vasemmalla tie. Onko sulla mikrodakri auki? On, mut... Okei. Okay. Siis ei nyt välitetä tosta suunnasta. Pistä se valo pois. Joo. Niin. Oikeel. Oikee, väärä tie oikeelle. No vittu. Siinä on risteys, niin jäänyt siitä vasemmalle. Tässä kohdassa. Joo. Sinne joo. Mennään tätä vähän matkaa ainakin. Joudutaan jossain kohtaa kääntyä takas offroadiin, mutta päästään niin vähän lähemmäs. Näin, nyt me ollaan mun mikrodakri ulkopuolella. Melkein nyt pitää huolella, jos näkyy tässä jossain. Tää on tästä. Mennään tonne etuoikeelle. Okei. Okay. Käänny. Huh. Mä alatko näis Zeus-missioissa, mulla on pumppu täysil, niin... Siellä kaupungissa tosiaan näkyy semmonen parikymmenen... Tautisen lauma. Okei. Okay. Niin. Mihin ne? Halo? Mäkin alas. Tonne, pitäis päästä tonne etuvasempaan tonne. Vitun suunta South Eastiin, tuolla on toi meidän joint. Suora rannalla. Otti jääni. Extracti. Siitä vasemmalle tiellä se. Eiku menit ohitta tiestä? Joo, mä... Silmät auki, kun lähestytään extreme-spottia. Tuolla edessä näkyy noita rakennuksia sinne päin. Mä tiedän, näetekö se on tässä meidän oikealla puolella. Oikealla tässä. Kuuluu ääni jo. Joo. Mene silleen ihan rauhallisen tahdin. Tulee tuo enemmän. Ihan kaasupuheessa. Mulla on nyt... Ehkä ei. Pysäytä nyt. Norsu, ajoneuvos tulossa. Ottaa pakkii. Okei, okay, mä siirrän se. Älä tuu eteen. Juu. Älkää vetäkö sarjalla. Joo, headshotteja vaan singlella. Älä siirtele autoille ja pakko pysty tähtään täältä kyydistä. Nyt siin kaikki. Mä tuun paikkaan, missä se... Siellä. Mitä Eskil kävi? Vittu, kun se käveli suoraan eteen. Arvon loppu. Onneksi sä saavuttu paikalle.
Hyvä kysymys. Niin, tässä tolla meinaat. Vaaditeltu yhden asian sit siinä lopussa, mikä teidän pitää toteuttaa. Kuinka paljon teille kerrottiin tästä operaatiosta? Käskettiin vaan hakkeet tyyppi, tuoda se pois ja sillä selvä. Ryhmäjohtaja tietää vähän enemmän, mutta se makkaa nyt vielä toistaiseksi. Joo, toi... Meille kerrottiin, että meidän pitäisi teidät hoidella ja ottaa teiltä paketti, kun saavutte tänne. Jaha. Meitä todennäköisesti olisi odottanut sitten kans rantapuolella sitten samanlainen kohtalo. Tosiaan täällä on. Meidän pitää mennä nyt tämmöiseen paikkaan. Avas kaveri vähän karttaa, niin mä näytän sulle. Joo. Täällä training baseillä, siellä on tutkimuskeskus. As niin. Meidän pitää virittää Jesus. Pommi. Mitä pitää siellä pitää räjäyttää? Koko... Virittää pommi. Räjäyttää tää koko saari paskaksi. Mhm. Just. Siellä on varatoimenpiteenä, jotta tää paska ei pääse leviämään, niin pieni ydinreaktori, se tuhoaa koko saare vielä mukanaan. Onko se suoraan muuten, kun mä ammuin sarjaa niitä kohti? Älä ammu sarjaa, kun upseri tekee päätöksiä sinne näin. Onko se vaan iso punainen nappi vai pitäisikö me tietää jotain, miten se tehdään? Saatte ainakin ne hoidit. Koittakaa katsoa, jos löydätte ketään, joka osaisi siellä. Siellä on vielä todennäköisesti jotain elonmerkkejä. Me saatiin jotain radiolähetyksiä napattua tässä matkan varrella kiinni. Siellä on todennäköisesti jotain vastarintaliikettä vielä, joka ehkä osaa aktivoida. Nyt hetki, mä laitan sulle piikin. No niin. Ok. Varokaa, älkää päästäkö niitä lähelle. Medical menu on vähän helpompi tähän. No, mutta mä nyt nopea pistin pauhean murkun, niin. Se lähtee hyvin nopeasti leviimään kehossa. Puhujen mukaan se löydettiin joskus 90-luvulla. Saksalaiset löysi täältä pääsaarelta. Vanha heimolaisvirus, mitä käytettiin heimosodissa. Se on vaan nytte vuosien saatossa evoluutioitunut ja mutaatioitunut. Nyt se on, me ollaan päästetty se vapaaksi. Luvatkaa, että me ette nyt uhoamaan tämän saaren. Kyllä se vähän on niin, että täytyy. Mom can pick me up, I'm scared. Mä vaadin luodi päähän. Hyvä on. Saa toteuttaa. Speed. Mä olin yllättynyt, että yksi vaan nosti kivääri ylös. Mä ajattelin, että kaikki alkaa tähtää saman tien. Mä tiesin, että joku muu hoitaa. Sama juttu. Mihinkäs mä vakuulin tossa puolikuolleena osia, niin mihinkäs päin me pitäis päästä? Sinne training basein. Voi juusto. Eli siellä on ydinpommi, millä pitäis räjäyttää tää koko saari. Ok. Ajoneuvon kunto. No kai. Renkaat näytti oranssilta, mutta muuten kaikki näyttää ihan hyvää. Me ei varmaan kannata liian pitkäksi aikaa tähän jäädä, että sit kun te kleptomaanikot olette saaneet osanne, niin nousia lähdetään pois täältä. En mä tiedä, mistä puhut. Tässä on joku semmoinen teema, aina samat nimet, kerääntö joku haaskalinnut, kun ruumis koskettaa maata. Selvä. Ei. Voidaan mennä. Ja takaisin siihen päätielle ja sitten lähdetään pohjoiseen. Varmaan tietä pitkin vaan pohjoiseen. Toivotaan, että ei nyt tule hirveästi. Oho. Meidän ystäviämme. Siinähän niitä. Joo. Siinä ruumis mainitaan. En mä ihan kaasu pois, niin mennään, että jos se tulee edestäkin vastaan, niin... On silleen reipasta vauhtia. Mä vähän huolehtin, kuinka lujaa ne... Noi...
meidän supersotilaat oikein tulee, että niistä sanottiin jo meidän vanhassa mainoksessa, että piri toimii, niin toi on sit se eksponentaalinen. Niin, tiedokset, mulla on 2 antivirusinjektoria, niillä on paskaan pysäytetty pysyvästi, ja sitten on pillerei 2, jotka on tilapäisesti. Okei, pitäisikö ne passaa medikillä? Joo, mä pistän näitä auto. Joo, mä pistän autoon. Mikki mulle. Helme on nyt mun käsissä. Eiks tää tie mene jossain kohtaa johonkin kaupunkiin? Kääntyy vasemmalle ennen. Ei. Jos me ajatellaan tuot Keskimaan kautta, niin... Käännytään tuossa vasemmalle, niin sit tuossa risteysalueesta. Ei täällä ole kaupunkia kohdalla. Tässä on vasemman pohja. Eiks siinä on? Siinä on. Tuo ei välitä niistä. Pari hassu. Joo, ei kannata turhaa ruveta ampumaan noin. Sotilas. Vältetään. Kaasupohja. Kuka ammutti näköjään? Kuka ammutti? On just. Mua pandakee. Onks joku maassa? Ei tää pandakee. Tai... Pandakee tässä koko ajan. Joo, mäkin pandakee itteeni. Muhu ei onneks osunut. Joo. Oletetaan varmaan, että kaikki mikä liikkuu on uhka. Joo, kyllä kai. Tiedän, että se on kuollut. Nee. No kyllä pitää. Se olisi varmaan sitten tota... En tiedä mitä siitäkin olisi koitunut. No... Mä oon se paranoidi vaan, niin... Mä en ehkä luule, että se olisi joko sit ampunut meitä selkkää tai sit se olisi itse kääntynyt. Mihin päin tästä mennään? Tätä tietä etuvasemmalle. Etuvasen. Eri vasen. Joo. Se toinen vasen. Mikä on paljon tuolla niitä yllä ja mitään muutakaan. Se tiedetään kohta. Niin. Niin ja muistakaa sitten, mä oon sit... Eikö siellä ole sitä vähän parempaa tulivoimaa vaan? Sit kannattaa varmaan kun lähestytään, niin nyt pitää... Mitäköhän meidän tota... Näkyykö mitään? Mennä jalan tää vika suora tästä. Enää sijoittaisi ihan savu. Mä aion tonne oikealle päin ainakin. Joo. Niin, muistakaa, mä oon se demomani, että mulla on 2 anti... Mä näen tuolla on jotain vitun crawlereita tuolla vasemmalla tiellä. Vasen tie, aa. Pestis, jossain tuloportilla. Mulla on 2 antipersonal miinaa, 2 tripfire flare, 2 claymore, 6 antipersonal hyppiviä miinoi, 2 demoblokki, defusaali ja firing. Jos jättää auton tähän. Joo. Oli jossain tuolla noin, niin sitten vitu. Ups, vahinko aukos. Okei. Saatana. Mulla oli tosiaan, jos ne käyttää aseita, ne vitu zombi. En usko. Olisikin mielenkiintoinen. Joo, olisikin lähellä. Mistä kuuluu toi ääni? Tuo pihalla juoksee jengiä, mutta... Siellä sisällä ainakin yksi. Tuolla joo, yksi ainakin. Mut joo, me ei saada kyllä täällä kauaa. Joku täällä oli siellä lähellä. Siis tuolla muurin sisäpuolella meni yks. Muurissa on reikä. Hei, näenkö mä nyt ihan oikein? Tulee muurista ulos. Tulee kohti vissiin. Tuolla min mä katon 288 portaitten vieressä, onks siellä jotain? Ampukaa se nyt sitten. Puoli. No. Meidän pitää mennä siitä... Varmaan käyttää sitä reikää ja mennä tonne sisään. Et tota... Esteradalla on... Reijäs tuli yksi ulos ja esteradalla yksi lisää. Muurin ulkopuolelle yksi laserin osatta. Jep, se on suoraan siinä ees. Päähän vaan, jos on. Ai mä luulin, että se oli... Sitten siinä heti oikealla, kun menette sisään. Onpa kaame ääni. En mä tiedä. Laitas rauta ihan pirutta yksi flare tähän missä me seistään. Flare miina. Jos nyt tulee flare miina, okei. Okay. Niin, se... Kuos on pieleen.
Mä en oo koskaan näin käyttänyt vielä. Semmonen perinteinen 360 herämuodostelma, kun tota pyyhkästään tästä nyt tonne sisätiloihin, tai minne nyt ollaankaan menossa. Oikea kohti. Ja pysähty. Ammu päähän, jos on siinä. Hitto saikko. Ois tarvin kattoo sitä videoa vähän tarkemmin. Täällä siis pitäisi olla... Kuulemma joku ydinreaktori, mikä tarvitsee pistää pasahtaa. Niin tää saari menee mukaan. No pitää tuuletuslaite eikä mikään. Jotain tuuletusta. Onko ne meidän poikia, otan muita. Tuossa Southwestin halli, niin siinä on tuo molemmin puolen ove on hiekkasäkke. Oh. Jaaha. Tuja, että... Kaikki tota... Kaikki aseelliset on uhkia. Ei ehkä fiksuin vetää äänekästä asetta. Vetää kaikki tänne. Fox Nick Brick, I guess. Mitä? Fox Nick Brick, I guess. Ei tota... Oletetaan, että kaikki on vihollista tästä eteenpäin. Joku ampui meitä kohti äsken. Click. Se on siellä vielä hengissä siellä oikealla kulma... Edelleen hengissä tuolla ton parakin oikealla puolella, mutta se on siellä puskis, mä en saa osumaan siihen. Mä kuulin jotain puhet. Te ammuitte ensistä. Mitä vittuu? Ootteko te NATO-joukkoi? Ei. Ollaanhan, eiks me olla? Mitä vittuu? Eiku hää? Eiku siis. Eiku ei, mitä vittuu mentoo. Koittakaa nyt vittu päättää, mitä te olette. NATO-joukkoi, jotain. Mitä tärkeä? Ei erikseen sanottu missä vaiheessa. Mitä helvettiä te ammutte? Mikä tää on oikea meininki? Ootteks tää joku putsausryhmä vai? Painukaa vittu. Tää on mut... Granaatti! Granaatti! Sisällä olevat asemiehet on vihamielisiä. Lupa tuhota. Ilomieli. Putsatkaa rakennus. Niin meillä on epäselvyys, kenen puolella me ollaan vai?
Joo. Ei kenenkään tästä eteenpäin. Nää vittu kaikki ampuu meitä. Hetkunenhan on NATO. On ne NATO. Mut NATOin me ollaan koko ajan ammukki. Tai NATO on ampunut meitä. Mä kyllä mielestäni on nähnyt se esottiin. Olen näkynyt mitään. Missähän se on se satanan pommi, et päästä helvettiin täältä joskus. Rassurakennuksia, hangaareita, mitä liian, katsotaan niitä. Mä tsekkaan ton varaston tuolla salta. Se on sen verran iso, et siellä voisi olla jotain. Mä tuun. Tuleeko kukaan? Toista. Mä näen, että te ootte täällä training groundilla. Ootteks te putsausjoukko vai millä? Tulos meitä pelastumaan täältä. Lavan. Hoitamassa, että... Pommi löyty. Sori, tai ei karkaa mitään. Olemme poistumassa kohta saarelta. Käytä rotti sitä oikeet radio 343. Ei. Näköjään, sori. Pommin tykänä. Älkää ampuka, mulla on valkoisen suoja-asusta päällä. Älkää ampuka, valkoiseen haalariin pukeutunut. Mut missä on se valkoinen tyyppi, kun sen piti olla täällä? Valkoisen tyypin piti olla jossain pommin lähellä. Täällä on. Täällä. Mutta jonkin sortin putsausryhmä kyllä selvästi. No niin, mä ammutaan vaan itsepustukseksi. Edellisenkin sanon. Hetki, täällä on. Mä oletan, että siellä on teleptaamas ne grizzlyä takaisin. Joo. Osaat sä virittää tän, että pyyhkästää tää helvetin loukko maailman kartalta? Varmaan miettii vielä, että miten se toimii. Tervää. Vähän näyttää siltä, mutta mä olettaisin, että sä... Saatko sä mukamat takas? Ei. Muistatko sä, mihin sä disconnectasit? Sitä ruumista on. Missä Grizzly... Jossain täällä. Se disconnectas ton rakennuksen toiselle puolelle. Ja jos ei muuten, niin tuossa minigaani jeepis on tuo yksi kivääri ja hemmetispari. Se on siinä muuriaukon vieressä siellä. Vasempaa siitä talojen välistä. Se oli tossa jossain tässä näin. No niin. Mä osaan tän virittää, mut tää lähettää sitten aikamoista lämpösiä. Ei tää kyllä se oo mitään niin. Mikä tarkoittaa mitä? Sitä, että tänne meni meidän menit. Aika hyvin porukkaa. Eikä mitään semmoista kovin onnellista. Mm-hmm. Se kutsutaan näitä strikoiks, näitä. Toisia nälkäisiä veijareita. Piripäitä, joo. Hoida se semmoseen, että se on niinku nappia vaille valmis. Se ei oo mahdollista. Me yritettiin sitä jo. Ei, kun hoidat sen semmoseen, niinku, että me ajetaan tosta meidän pakoreitti valmiuskuntoon ja sitten vedetään vaan vivusta ja lähdetään kaasuttamaan. Se ei onnistu, me yritettiin sitä jo. Siis mulla on tuo etälaukasin mukana, mä olen meidän pommimies. Se on hyvä, että sulla on, mutta ei toimi niin. Mites tää on ydinreaktori. Ei tää, tätä ei räjäytetä millään pikkupaukuilla. Tää niin, pitää niin, asettaa mutta... räjähtämään. Kyllä. Lähteekö ja me yritettiin sitä. Se ei toiminut. Meni rikki. Hyökkäyksen ohella. Tässä pitää olla manuaalisesti paikan päällä. Pysty sen tekee kyllä. Mut jonkun pitää jäädä vahtimaan mua selustaa. Okei. Okay. Se on sit teistä päätettävissä, mut jos mä saan suositella, niin me voitais koittaa sellaista kikkaa, että pääs
sinulla on vielä pari ajoneuvoa, mitkä on jokseenkin toimintakuntoisia, niin käykää siihen laittaa niitä räjähteitä, että koittaa saada paljon lämpösignaalia, mihin nämä rikoit sitten lähtis menemään ennemmin. Sitä enemmän me saadaan lämpösignaalia tälle alueelle harhautettua niitä, sitä tyhmempiä ne on. Jaha. Lähtekää setvimään tätä aluetta, olisi hyvä saada ainakin joku 3-4 lämpö, suurta lämpöaluetta. Hmm. Pistän nämä ovet lukkoon siksi aikaa, niin mä pärjään täällä kyllä sen aikaa. Että... Alat sä sitten tekemään tätä operaatio saman tien? Ala pistää. Ilmoittakaa mulle sitten radiossa, kun ootte valmiita räjäyttämään. Lentokoneita. Sen jälkeen mä tarvin vielä tänne tosiaan yhden. Mitä me etsikin nyt sitten tehdään? En mä tiedä, mutta tää nyt on tota... Mitäs sillä on väliä, että... Jää vielä epäselväksi. Tarviiko sulla olla siellä paikan päällä loppuun asti vai? Todennäköisesti. Tarvii, tää ei... Mä en tästä ole lähdös kotiin. Ja varmistaaksemme, ettei lähde leviämään mihinkään muualle, niin... Yhdellä muullakin teillä ja kotimatka väliin. Se käyttää 343 sitten koko ajan. Kai mä jään sitten hengailleen tänne. No, mäkin olen ihan valmis jäämään kyllä. Isänmaasi muistaa tän, mutta mikä ikinä olikaan meidän tota... Mä jään tänne, mä jään sijainen kaveriksi tänne. Lähtekää te kolme vaan. Mene vaan. No niin, just eli, se isänmaa, just se. Tota. Eli joku ajoneuvo, mitä me ei tarvita, että me ajetaan vittu. Eli tää, jos tää oli niinku bensaa valmis, niin tää... Mä kuulen teidät ja näen teidät kyllä videovalvonnan kautta, ja teillä on todella noble ideat menossa siellä, mutta nyt niitä vitun lämpölähteitä. Juu, tota. Ne. Eli tota, semmonen mikä liikkuu vielä, niin pistä siihen vaan pommia kiinni ja aja se tonne pellolle. No sä tarvitset kyllä sitten tuo sen laukkasimen. Se ainakin liikkuu. Ei, mutta se on se meidän ensimmäinen jälpön jälkeen. Sitten mä tiedän, lyö vaan tonne sitä miinaa tonne, mistä me tultiin kai. Siis mitä niin lämpöjäljillä tehdään? Jotain harhauttaa meidän noita piripäitä. Stroskei. Joo. Eli siis vedetään pois niitä tästä suunnasta vai? Ei vaan nimenomaan tuoraan tänne. Tai kun se hämätään pois tällä alueella. Sillä, että ne ei tule tänne. Voi mennä muualle ensin. Mikä sytytin sulla rautis? M57. Eli se klakkeri. Joo, siinä on... onko se pieni vai se iso? Pieni, tää on muistaakseni... Tuolla lentokentällä olisi pari helikopteria. Siinä joku 150 metriä. Mitä me nyt tuhotaan, kun tuo lentokenttä on täynnä noita vitu perkeleitä? Ajassa toi... Pistät autoon se pommi, tai aja se johonkin tonne mettään ja tota, laita siihen se pommi. Tai ei nyt, johonkin. Voishan ne tuolla minigunilla vaan spreijata paskaksi. Toisi joo melkein. Ei minigunin hirveen helposti räjäytä se vaan vahingoittaa. Pysykö jossain GTFOssa? Siinä nyt räjättää ihan mikä vaan. Pojat. Southwesti, meillä on tulos pieni poppoo meitä kohti. Kuitti. Vieras, näetkö mitä sen katon? Southwest. Ei ne. Southwesti joku pari sataa metriä. Näyttää nopeilta kavereilta. Onks tää mitään raskaampaa aseistusta? Nyt sillä ois niinku... Meillä hemmätilmää se pistän tohon. Plännäät vaan kiinni, otat käteen ja pistät sen siihen. Eiks se silleen mene? Siis mä ainoastaan tiiän, että tuo self-interactionin explosive place. Venaa, mä tuun. Niin. Joku täällä self-interactionis ei oo muut kuin place. Ja sitten...
tuolla ton auton interaction, niin siellä ei ollut yhtään... Ei, mutta siis sä placeat sen siihen rakenteiden päälle. Pitäis tulla se hotspot ja sit sä asetat sen siihen. Niin mä ainakin joskus tehnyt. Se ei niinku mun mielestä placeaa sitä saman tien vaan se tulee... Voitais saman tien mennä ampuneen kopteritkin varmaan. Miten paljon sä rauttis sulla niitä demopokkeja? Pari. Mä koitin jo pistää yhden, mut se ilmeisesti hajos se mulla on yksenä. Mä ainskaan näe tässä mitään niinku vaihtoehtoa se... Eiku, attach! No niin! No. Okei, mä näen ne. Hälytys! Kuulu. Northeast tai east? Vieras northeast, east. Sieni, mitäs siellä tapahtuu? Blocked. Blocked. Tää tota... Onnistuuko se nyt? Joo, tuo demoblokki meni kyllä ihan hyvin. Mä koitin tuota Bowding Mine, niin siihen tuli vaan... Joo, blocked, joo. Joo, yksi demotsarke liikkaa, sen pitää vaan ajaa se auto jonnekin. Niin, siksi mä pyydänkin, että katso nyt, näet sä mitään siellä suunnalla. Southwestista tulee aika monen lauma. Okay, mihin mä vien tän pommiauto? Aja sinne vaikka fucking north eastiin jonnekin niin pitkälle kuin uskallat. Selvä pyy. Tuo, jätänkö mä sen vaan vai posautanko mä sen? Jätä se sinne, juokse vaan kyytiä karkuun sieltä. Selvä pyy. Minikani on tyhjä. En kyllä tiedä uskaltaako tosta ajaa läpi. Ja Grizzly vielä hengissä. Olen. Tää hallin takana. Yks hetki. Pussi. Koittakaas pitää se minikan auto hengissä. Minikanissa ammukset loppu. Mennä sillä vaan, että meillä on joku ajanen poistaa. No se minigun-auto olisi ollut kyllä siitä mielessä parempi, siinä on vähemmän bensaa kuin tässä. Mitäs nyt? Pa, sieni, kun sä keskustelit sen meidän ideamiehen kanssa, niin mikä siinä oli se meidän extra-pläni täältä? Ei ollut, ei tullut puheeksi. Se mä vähän aattelin. Okei. Nottina, noi ei kuole siitä, että niitä päin ajeta. No, yllättä. Joo, niillä on ollut päitä, ne ei kuollu siltikään. Siinä bensaa sen verran, että päästään toiselle puolelle tätä saarta. Mistä täs tähän pari? Mä alkaa olla esimirittänyt täällä valmiina, miltä teillä näyttää. Mä lähden vittu nyt vaan posaara. Okei. Okay. Niin, mä vein tuo auto. Mä oon tulossa takas päin. Itto asias, kuinka paljon mä painan? Vajaa 2 kiloa. Sli, säkin takasin päin. Pojat on tulossa tähän. Yhteis 4 lipasta opisella. Sieltä siinä ei oo hiljennettä. No vittu, piikkilankaita. Thank you.
kamerassa, jos Southwestin näkyykö mitä. Pitäis sinne kiitoradan suuntaan alkaa vaikuttaa sniperilla. Sä näet sinne. Miltä teillä tilanne? Mikä teillä on tilanne tällä hetkellä? Mulla alkaa olla täällä valmista. Ensimmäinen hämäys lähtee kohta päälle ja... Ennen kuin aloitatte hämäyksen, tulkaa käymään täällä. Mä löysin vähän ammuslaatikoita ja muuta. Tulkaa hakemaan supplyissa ja tarvitsette niitä vielä. Tsekkaa mitä siellä on. Kuolemattomat, kun niillä on päitä päässä ens. Vittu tätä mun näppistä. Vaadan tuossa puolikin niitä aika paljon. Vittu lakkaista. Eihän kenelläkään ole mitään oireita. Joo se. Tässä on pikkasen. On pikkasen oireita vai? On pikkasen. Käy pelissä semmosen pillerinaamaan, vaikuttaako se? Siis ei... Ei tää tosta viruksesta oo kiinni. Onko se sitten korona vai? Räjätä se auto kohta. Onks täällä? Onks jo? Tää tulee yksi. Lentokentäpäyttö tulossa. Kun meidän käy clearaa se lentokenttä vaan. Mä tarvii ammuksia ainakin, jos me sen lähdetään. Jep. Mä oon päitä, mutta... Mä ainakin osaan niistä lentokenttäpojista hoidettu. Kärii mun ongelmaa korjattu. Eli täällä hangarissa on aseita ja paljon ammuksia. Riistokattaa tarpeen mukaan. Tässä on kyllä heavy duty. Sitä väärää kaliberia, kun tää vaihtaa asetta. Jep, täällä on ilo. Tuollaisella ei ole mitään merkitystä. Tarkoitan nyt kuitenkin, että laskeaset ovat hyvin nopeita, varsinkin täällä epicenterin lähettyvillä. Mikä liikaa ahmehtiko? Joo. Onko on aika paljon juokset? Ja vittu, eikö tää ollut tänne liikuttaa? Montako lämpökohdetta saitte luotua? Me saatte luotua? Täällä ei oo vittu tähän aseeseen ammuksia tietenkään. Ainakin yksi. Oho, mitä vittu? Mulla tähän lennosta. Ylimääräisiä lippaita tuli otettu. Itas, jos nyt vittu on mä tyhmä. Okei, mulle ei vai mennyt painaa. Mäkin just meinasin, että mä vaihtaisin tuon. Mut. Äänellä ei ole kovin suurta merkitystä näihin stikoihin. Ahaa, no sitten. Ne ovat havaitsevat lämpöä. Ahaa. Teistä jossain kohtaa tuntuu, että teitä seurattiin, niin nuo teidän suuret teknologiset ihmevarusteet saattavat haukutella heitä paljon helpommin. Westis tuli portin sisään. Tulee sinne varastolle päin. Ui, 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 ui. Ai se kuoli. Tuot kävi lähellä, huhhuh. Too close for comfort. Joo. No, liiku. Toinen tulee kanssin varastolpäivästi ja portilta.
Varokaa ja poikvasenta. Tosiaan niin, varokaa nyt. Tosiaan rekalla. Rekalla yksi. Tipas. Juoksee sitä minikaniautoa päin. Vapaaehtoinen jo siellä hallis valmiina. Mä menen sinne halliin. Se kiitoratana jättää. Siellä pari vielä. Voi jo lähetään sinne kiitoradalle. Loput. Mietin vaan, miten me saadaan ne sieltä ulos. Mennään vaan sinne kiitoradalle, tuhotaan ne ja toimia. Pitkä matka, kannattaa sinne mennä vaan juosta. Sinne jonkun verran matkaa, ehkä 100-200 metriä. Jaa, mulla on paskoi uutissi. Se zombi nappas mua. Hyvä työtä. Oliks mä niitä injektoreja vielä vai katosko ne sinne? No ei kun ne katos mun mukana. Nyt siihen kävi vähän silleen paskasti. No, perus shitti. Northwestis päin, niin siellä on pirempänä hemmeti iso kasa. No niin, pitääkö me mennä tuolla autolla vai mennäänkö kävelle? Puuka. Vieras tulee jo alas, et kato. Joo, raattis tota. Grizzly, ottees päätäs nyt tuota, mennäks me autolla vai kävele? Käydä ja kurkkii sinne, sen verran. No, vittu penaa. Käymme sinne kävelee siellä mitä? No niin, lähdetään kävelessä. Putsaamassa näitä. Jäätä se auto. About that. En mä pistänyt niitä tuon virittimeen kiinni, kun mä Pää se ajoneuvo ja tota, lähet räjäyttää se. Selvä pyy, mä oon muutenkin se, joka infektoi tonne. Mut lähetään sinne kiitoradalle. Pojat, niitä alkaa tulvia tänne päin. Täällä on liikaa lämpösähteitä. Okei, reaktori vielä onkaan toimintakunnossa, niin kuitenkin erittää lämpöä, mikä kestää. Se on ongelma, kyllä siellä ei ole mies. Tekniset ongelmat. Mihin mä sen nyt laitoin? Jossain täällä päin mä luulen. Mä en nyt... Tuosta äkkiä itsellä. Hienoa, okei. Okay. Missä se auto?
Okei, mä löysin se auto. Joo, täytyy orjuuttaa se tohon mun klikkeri ensin. Mä vauhtiin satana vien peli. Tuossa. Itse asiassa. Mä pistäisin ihan... Risli saattaa tulla ulkopuolelta jenki. Mä pistin ne ottois sekkaan siihen. Sun pitänyt mennä kopteriin. Ai kopteri? Otatteko te tota rautista kyytiin vai jääkö tänne? Meinnäkö jää? Godspeed. Okei, jää sinne. Tää vaan. Hän mitä? Pääsit sä pois sieltä vielä? Kuka mitähän? Me ei tarvii suojella tota tiedehäijää. Lyijy loppu. Sitten ihan saatana nopeasti lisää sitä. Ladattu. Tää on viimeinen. No. Mihin me lähdetään millä? No. Jaa, se pukaa. Se siit. Jaa, no. Adjusta oikealle enemmän. Channel.
Sillattiin. Mä oon tullut tästä äkillisestä niinku lopetuksesta, mut Zeuksen ei pitänyt olla nuken lähellä. Zeuksen ei pitäis pystyä kuolemaankaan. Niin, mut se mihin se on pindattu, niin se pystyy kuolemaan. Ei menny ihan putkeen toi. Niin onks se, jos sä kuolet, niin se on niinku sulta game over vai? Jos ei muista tehdä respawnia Zeukselle, niin... Tai ei nyysipöä muista laittaa. No, oletetaan, että jäljen jäänyt joukkio palasi lähtöpisteeseen. Telotettavaksi. Selvittiin niin monesta luohasta, että eiköhän siitäkin olisi vielä. Mikä ikinä joukko me oltiin, koska kukaan muistanut. Niin ketä me oltiinkaan? Ketä me oltiin? Naton joukkojen. Ja mä muistelinkin, että eikö me Nato oltu. Meillä oli vaan ne erikoisuunivormat. Ja GTRG. Mut kuitenkin ne äijät, ketä me tapettiin sinne, kuka meidän piti pelastaa, me ammuttiin sekin, niin niilläkin oli Naton niinku hasmatsuitin päällä. Joo, niin olikin. Se ampu zombeja. Ne ampu meitä. Zombeja. Eikö se C-sattikin ollut? Ei ollut C-sattiin. Ai jaa, sitten mä näin väärin. Joo, ne oli Naton joukkoja, mihin te vähän niinku avasitte tulen, mutta semmoista sattuu. Ei mahda mitään. Mä luulin, että ne oli C-satti sen takia ammuin. Mitä, oltiinko mekin sit Natoin? Te olitte Natoa, joo. Vittua! Mut ne avas, ainakin se yksi tyyppi avas tulee, niin siinä heti... Zombeja. Nimenomaan zombeja. Anteeksi, strikoita. Strikoita. Niin, mekin vaan varmuuden vuoksi strikoita ammuttiin siinä. Oh my god. Se pääs pakoon se Eijalta ja sit se alkoi lisääntyä. Pääsitkö sieni vielä ulos siinä? En, siis mä vaan hengasin siellä varastolla, kun näs nuke posahti. Kuka siellä pihalla oli? Siis Rautis tuli autolla sinne vielä. Joo, mä vaan, kuka saatana siellä heiluttaa. Mä sanoin siellä siinä, että eikö sä ollut menossa siinä kopterilla, kun se lentää siitä ylittäin jo. No hei. Mä älyn. Se demoman unohti virittää. Joo, mä kuulin. Laukasi meen sen pommin, niin se oli sitten demomanin kyllä homma. Mennä suorittamaan se ainoa tehtävä, mikä sille annettiin. No ei silti, sekään ei ollut mikään ongelma, kun missään kohtaa mua vastaan ei tullut mitään. Vähän myöhäistä. Siinä oli siellä oli jo kuumat paikat siellä miton halleilla ja siinä muuten oli siinä räjähtäneen. Mä oletan, että se oli se sun aalto, mikä yli mentiin, niin siinäkin oli iso aalto niitä strikoita. Joo. Ei mennyt lämmin perässä sinne. Ja kun oli vähän niin kuin väärä käsitys, että pitikö mun posauttaa se sitten joskus kohtaa vai pitikö mun vaan jättää se sinne? Mä sit ajattelin, että se varmaan tarvitsee vaan jättää, että I won't question it. Luulin mä silti, että sulla oli niin laukasin kiinni siinä. Ei aina voi voittaa. Tietty, siellä oli vähän köhää, että karanteenipuhdistus olisi saattanut joutua vielä tekemään hangareilla, mutta emme saa ikinä tietää. No, ei sikäli. Mä olin muutenkin jo, että muuhun oli osunut, niin se oli pare, että jos mä muutun, niin sitten muutun ainakin muualla. Mutta mä kerkesin siitä ampua ne 230 lipaa siitä MMGstä ennen kuin loppu. Enkä mä sitten edes viittin koittaa pislaa, kun mä jo tyhjäsi koko lippaa yhteen ja mitään ei tapahtunut. Ja sä oikein kunnon tyki otit sieltä. Juu, siis siellä oli lightweight MMG. Mut mä olin kyllä vähän, että voi vittu, että 2 lipasta. Siis niinku pyssyssä ja yksi lisäksi. Mä ees ottanut lisälippat, mä olin vaan silleen, että lähdetään jo vittuun täältä. Joo, se oli aika hienon näköinen, kun sivusilmällä kurkkasi miltä näytti, niin siellä, jos kun olette hangaarissa lähdössä, niin siellä alkoi valua sitä zombimassaa, anteeksi trikoita. Joo, se ei oli kiinni. Vaan. Se oli kyllä se hangari meni muutenkin, kun en muista milloin viimeksi tässä pelissä on tullut jämi aseeseen, niin tietysti tuommoisessa tilanteessa vielä oltiin menossa sinne. Niin. Mä oon törmännyt kyllä jummaneeseen pyssyyn vaikka kuinka monta kertaa. Se on niin perinteinen, kun siinä ne silmävalkuaiset näkyy ja sitten se jämää siinä. Sanotaan silleen, ei nyt. Joo.
Häiriö! Propsit siitä, onneksi oli vieras matkassa, että se sai sen Little Birdin sieltä hangarin perältä ulos ehjänä. Niin, mä en tiedä, jos mä itekään saanut sitä. Ehkä just, mut en tiedä. Joo. Hyvin. Vähän jännätti siinä, kun lähti vähän sinne sinne. Joo, siinä just joku metri siitä vitu suu aukosta, niin vähän rupes keinumaan. Ei, ihan hyvä. Ja hauska modi, että välillä on tietysti perinteinen se, kun noita juoksevia sompeja. Tuleehan mieleen ne DJ:n sompet, että välillä tuntuu, että vittu kun noihin osuu. Kun... Mitä tehdään zigzagkiin. Varppiin ja zigzagkiin ja kaikkea. Että... Ja sitten kun niillä joillain, mitkä tuli sieltä vitun Northwestista vai missä vitun kylässä, mihin me raittiin sille minikaan, niin niillä ei ollut päitä, saatana. Niin, sitä ne kyllä... Ne kyllä tuntui kuoleva headshoteista, jos ampui siihen, missä pää olisi, mutta ei näkynyt mitään. Joo, mäkin sitä ajattelin, että vittu, tolle ei ole päätä, että en mä vittäisi koittaa ampua sitä pislalla. Että mä sit vaan koitin lonkalta ampua MMKlla. Joo, siis strikoi Loreo sillä, ettei ne tarvi niinku aivoja, että se virus on niinku täytynyt niinku niin pahasti hermostoon jo, että se on ottanut sillä niinku valla. Joo, en kyllä muista, mistä muistuttaa, mut... Kaikki, mikä on suht realistinen. Ja se ehkä tossa modissa vielä, niin toi... Se, niitten huutoäänet, kun... Saattaa kuulua aika kovaakin, ja sit sä et näe yhtään mitään missään. Että... Se etäisyys niin kuuluu. Niin, ja kun mäkin sitä ajattelin, että mä en ole ihan varma, että onko se niitten itle huutoa vai onko se, että joku on siellä onnistunut taikomaan joku tyyppi, joka on kauhean skivuus kääntymässä siellä. Okay, se oli se niiden itle huutoa, ja sitten mä huomasin, että se jotenkin bukas sillä, että ei siinä teidän lähellä pitänyt yhdessä vaiheessa olla mitään, mutta silti siinä kuului koko ajan sitä huutoa, niin kun, että se jäi niin kun luuppaamaan jonkun zombiruumilta. Strikon ruumilta ei ne zombeja ollut. Niin. Joo, mäkin olin niinku kuulevina, että niinku siinä vieressä joku makava tai niinku tapettu tommonen huutaiserelleen, niin mä sit vaan ajattelin, että no mä pidän niinku silmällä muita, etten mä sitä kato, kun se on kerran ammuttu jo. Mut se on muuten hienoa, että olitte niin lojaaleja tiimikavereita tolle Eskille, että ette lainkaan kyseenalaistanut sitä, että se oli saanut vähän erilaista roolia, tai niinku... Täh. Ne oli ihan... Käskytystä. Harhalaukauksia ja... tehtävän suorittamista, en tiedä mistä puhut. Äkkiä body pois. No niin, oliko se, että kun me löydettiin se tuo meidän mies sieltä, niin se eka mies, se proffa, ja sitten kun me siinä ammuskeltiin niitä paskiaisia, niin oliko se, että sä menit sitten jonkun meidän eteen ja tuli takaraivoon lyijästä? Joo. Eski voisi väittää asian olevan näin, mutta... Mä mietinkin, että mun mielestä oli Eski, joka liikkui, eikä se proffa. Joo, en tiedä, kun mä itse olin... tuli sitä zombia ja sitten se... Siinä oli suuliäkkiä ja... välähdyksiä ja... Mä mietin lanteita. Vaan, että kuka... Mikä se vitun... Me oltiin siellä se vitun proffan luona. Niin sit kyseli Iistis, me katteltiin vieras ja vitun sieni. Sitten sieltä tuli joku vitun sutkaeija vaan vitun haulikonkaan hiippaili sieltä vitun metsästä. Mä vaan, kuka vitu toi on? Se vaan... oli yksi selviytyistä, mikä oli vaan lähtenyt sieltä kylästä pakoon. Mistä mä levitin sen siihen mäkeen? No vittu äijä tulee sieltä haulikko ojos vittu kyykylä valmiin vittu cheeky preekki, niin vittu mä oon sen mitä vittua. Se on saatana Tarkovi sutkas kävittää on liikaa traumoja muutenkin niin. No preek tonight. Niin vittu sieltä vaan kuuluu vittu puskista kuuluvaa vittu one on bled mä vaan ei. Mitä you cheeked your last preekki. Oli perseestä kun tota niillä oli huudas niitä leffordet huutoja kun sieltä kuului se hunteri huuto, niin mä olin vaan insta PTSD ja aloin katsoa kaikkia kattoja, että tuleeko se nyt oikeasti joku. Vitu random äijä vaan, elvetti. One huonot sukat! Ehkä nyt tälle voisi nyt koettaa sitä highlighteria tosta vitsissä, niin tota...
sitten ehkä kaikkiin kysymyksiin tulee vastaus. Joo, kun se proffa tullaan muutoksi, niin mä olisin ampumassa vielä niitä paskiaissiin. Niin sitten vasta niin kuulee sieltä takkaa, että ammuiks sä nyt ton tyypin? Ja mä olin, että hää? Ja sitten katsoin, että proffa maassa, okei. Okay. Siinä kohta tiedän, että siellä olisi turkoita. Niin. Niin se oli just silloin. Voi voi. Voi ihan tutkamies. On ihan tutkamies. Sillä kävi vähän onnettomasti. Kävi sumpeista, tuli naton tuttumaksi. Niin. No, vissiin se, kun me törmättiin siihen solttuun, joka kysyi, että ollaanko me joku putsausjoukko, niin ja sieltä tuli sitten sen takkaan joku toinen tyyppi, ja en mä sitten tiedä, kuka meistä sen ampu. Mutta oliko ihme, ettei joku sitten siinä tuo äkki tuo vetänyt liipasimesta? Kyllähän mä teille granaatin heitin, saatana putsausjoukot. Joo, mä en niinku edes huomannut, että sä heitit sen. Mä vaan katsoin, että mitä sä katsoit sitä lattia. Sitten vissiin sieni huutaa, granaatti! Olisiko hei porukalla kiinnostus vetää combat patrollia tai jotain dynamic reikonia? Voidaan me nopea vetää mun puolesta. Kyllä se voisi. Pitää vaan jonkun paremmin saa tauon. Mä olen aika väsynyt. Joo, siis juhu. Itsekin tässä ajattelin vessan ja tupakon kautta käydä. Jep, mitenkin heittän vettä ja ruokin kissat. Joo, se oli kyllä vittu. Tää kattoo mua hyvin vihaisesti tää kissa tässä hiirimatolla nimittäin, et se ois saanut ruokaa. Ruokinta aika 8:lta, saatana. Eli tunnin miehä. Siis sehän siis on just mun, se pitun, toi kissa makas, se tykkää maalla tässä mun koneen päällä välillä. Mukavasti tulee lämpöä, Arma pauhaa, vitu tuulettimet 1200 rpm, niin. Sitten se on jotain, oli lähes menee just jotain, niin se tietenkin se painaa tuota virtanappulaa, että mä oon vaan silleen, ei. Pistiin ja joku, ala pitää jotain pahvia tai jotain siinä päällä. No mä mietin, että mä teen siihen joku pitun suojuksen kohta. Teet jonkun, teippaat siihen jonkun läpään vaan pahvista. Joo joo. Siis se oli niin vitun klassinen, että se niin kuin Mission Essential itemit jäi sinne sun ruumiin rettuutta. Mm-hmm. Niin, sitä mäkin siinä niin just mietin, että sit kun huomasin, että Grizzly lens pellolla, niin mä ajattelin, että voi ihan vittu, ja mitäs nyt. Ja, mä olin vissiin siinä kohtaa, joo, muun oli osunut siihen kohtaan, mutta mä vielä tiennyt varmaksi, että oliko se ottanut. No oli sit kumminkin. En mä tiedä, mutta se olisi ollut sillä, en mä kyllä tiedä, olisi varmaan kadonnut silti, mutta mä en pystynyt ottaa sitä medikin roolia uudestaan, kun mä rejoinasin, se oli vähän scuffed. Oli kadonnut sieltä vaan. Joo, se on yksi, mikä mulla aina tuppaa jäämään, niin mä pistän just se, tai en muista laittaa niitä asetuksia sillä, että se ei deletoittaisi niinku sitä roolia. Joo. Niin joo. Samalla jos kuolee. Mä menin sinne kuselle ja toi kissa vaan tuijottaa mua. Joo, siinä viimeisessä tappelussa just ennen sitä ydinpommin posahtamista. Tyypillistä multippu FPS sinne 50, niin koita siinä lonkalta ammuskella. No, siinä oli niitä zombeja niin paljon, että mullakin droppasi vähän. Ja niin, ja se voi olla just, kun mulla valaistus on maksimil, niin sit kun on tarpeeksi valoja, niin sit se rupeaa tällä koneella pistämään sitä jurria. Kyllä, siis se pistää ihan sama millä koneella tahansa, niin rupeaa FPS-t kyllä droppaa aika nopeasti, jos on yli 20 unittia niin kuin ruudulla. Joo, no tossa on tuo mun pöytäkone, että siinä on kyllä tehokkaampi näyttis, mutta huono prossu. Sikäli kun mä sitä tesmannun, niin se vääntää kyllä sitä 60 FPS ihan, mutta en ole tesmannut sitä tämmöisessä skenaariossa. Joo, mä käyn se tupsuun, BRB. Joo. Varmaan taitaa kivaa ja vähän enemmän prossua kuin tota videota. Näyttistä. No joo, siis kyllä tää vaatii aika lailla molempia, mutta kyllä se näyttää enemmän olevan just näyttissä. Et sit jos näyttissä ei oikeesti ole tarpeeksi tehokasti, se ei jaksa. Mut sit kun mennään hiukan tehokkaampaan, niin sit se jaksaa taas. Et kun ajattelee, että tää mun läppäri, niin tää on 7. generaation i7-7700HQ. Tuossa pöytäkoneessa on i5-4870. Se on hemmetistä hittaampi, mutta pyörii ihan perkele hyvin. Niin tätä pöytäkoneen sitten kannattaa prosessilta vähän erilaisia.
Oho, sekin mun loppukees nää läppäri rauta, niin tää ei oo niin palhittampaa. Et toki, et jos niinku meinaa, et on yhtä tehokas, niin tarvitsee mennä pari kolprossua pidemmälle. Suurin syystä ton huono ilmavaihdon takia tämä. Ei mulla ole sitä ongelmaa. No jossakin kumminkin on. Ne pitää vähempi. Ei pysty liikaa tekee töitä. Menee kuumaksi, saatana. Kuumas puhe ollen mun täytyy pistää kyllä tuo pöytvippuri ja avattua klassi. Täällä on kuuma. Nice. Joo, mä ribuuttaa tuon pelin samalla. Niin, kello se nyt olette, ei ollut sitä tui. Oliko se sieni vai kuka?